Juokset! Yes. Yes. Kolmas kiipi tänään. No helppo sun on tää lapuilla keulia, mut lähet tonne radalle kokeilee. Hä? Kyllä mä voin lähteä. Lähde radalle kokeilee. Sä tiedät, Simo, että kun mä haastan, niin mä oon tosissaan. Ja sen takia mä oon tuonut sut tänään tänne. Nyt ei leikitä, nimittäin me tarvitaan ammattiapua. Tässä on Tommi, tossa on Juuso. Terve. Me lähdetään hakemaan pro-tipsit haltuun ja sit lähdetään oikeesti kokeilemaan. Näin me toimitaan. Sä et tästä selvii kisamatta. Santapukki on nyt nöyryyttänyt mua aika voimakkaasti tässä viime aikoina monessakin suhteessa. Nyt mun on pakko saada yliote. Ja mä uskon aina hengenvoittoon lihasta. Niin miten sä lähdet luomaan suhdetta hevoseen? Minkälaisia asioita nämä niinku arvostaa nämä hevoset ikään kuin ohjastajassa? Koitat sillä lailla, että olla mahdollisimman vähän häiritä sitä hevosta siinä, kun se tekee töitä, niin silläkin pärjää jo aika pitkälle varmaan. Joo, nyt sitten kun pitäisi tuo Veli Virtanen haastaa, niin pari pro-tipsiä nyt tällaiselle aloittelijalle. Jos pitäisi tuonne kärryihin mennä ja ohjastaa. Hyvä hevonen auttaa tosi paljon, että on hyvä hevonen, hyvä kilpailupää, niin silloin kuskille ei ole niin isoa vaikutusta. Miten mä osaan sitten lukea, että milloin mun ratsullani tai hevosella on todella se niin kuin iskukyky kohdallaan? Ja kyllä sä tiedät sitten, kun sulla on ne ohjat kädessä, että jos ne vaan niin kauan kun ne pysyy tiukalla siinä, niin sä tiedät, että siellä on kyllä silloin on vielä niin kuin voimaa jäljellä. Kuinka usein hän menee kirmaamaan? No, meillä tämmöiset vanhemmat kilpahevoset, ne juoksee kahdesti viikkoa valmennetaan ne. Ja joo. Sitten siinä on 1,5–2 viikon välein juoksee kilpaa. Sitten kun lähdet ajamaan sen sun ajokin, niin muistat katsoa, että kengät on hyvin jalassa. Joo, ilman muuta. Mutta noihan on nyt ihan priimasta. Nää on loistavasti. Jaha! Jokas täällä on tipsit jaettu, nimittäin meidän leirissä on. Nyt on know-howta niin paljon, että tästä lähtee. Sama täällä. Siis onks tää nyt toinen niistä meidän ohjuksista? Ei oo tää, että ne on vähän toisenlaiset pelit, teidän ohjukset. Okei. Hei, Santapukki! Pure pölyy! Teillä ei oo mitään saumaa. Mut tästä mä en ota itselle kreduja. Tää on ihan Legon heiniä ja mulla on täys luotto. Kato, meillä on Danan kanssa tiimi kunnossa. Ja meillä alkaa tulla molemmilta vaahto suusta. Sä hävittän. En häviä. Äijä hävis lapulla ja äijä hävii radalla.